Ja morjesta päivää. Se olisi taas torstai ja viikkovideon aika. Katsotaanpas viikon parhaat palat tässä muutamassa minuutissa. Jahas, se olisi perjantai alkuilta ja mä täällä Marrasjärvellä Rovaniemen kupeessa. Täällä on tämmöistä yksärit, vähän synttärimeininkiä. Ja pitäisi vetää pari settiä tuossa vähän rock and rollia. Kaksi lensi ylikäin, pesän minä sekä minä tulin viidakosta. Onnis. Se olisi 8 tunnin ajomatka Rovaniemeltä Ruovedelle. Done! Mulla on täällä Katriina laivalla pitäisi tuossa keikka tänään Tirpasta. Täällä on oikein jäämät maisemat. Sillä takana saunakin pöisee. Tästä se lähtee taas. Noniin, se olisi. Kello olisi 10 ja tässä lähtee kohta vähän kolistelemaan. Se on kivasti porukkaa. Nonnis, se olisi Ruovenen keikka nyt hoidettu ja ensimmäistä kertaa by the way. Eikä täällä fiilistelen, mut vetää tuolla karaokea. Itse en ajatellut. Nonniin, se olisi maanantai ja viikonlopusta selvitty. Täällä ollaan Humppilan mökillä. Tässä me uskonkaan vähän pötkötellään. Tiistai ja vapaa päivä. Ja on täällä Humppilassa. Aina kun olen Humppilassa, niin käyn täällä Fiilis Marketissa. Tarvitsen jatkojohtoa, mutta täältä saa myös moottorin sahoja ja karamelleja. Jes, eri mies merta rakastaa. Täällä ollaan King-laivalla. Meillä alkaa kohta rocking-risteily. Ja mikä on täällä DJ:nä? Keskiviikko. Ja myös ensi keskiviikkona on toinen samanmoinen. Lähtee tuosta kauppatorin rannalta. 7:30 ja 4 tuntia kestää juhalla ympäri Helsingin edustaa. Ja me käytetään levyjä. Antoni tuolla virittelee kamojaan. Hän soittaa truba-osastoa ja alakerrassa vielä rockikaraoke. Ai ai, tästä tulee hieno ilta. Sellaista kaikkea kivaa. Oli tosi hauska toi rockiristeily. No mitä tässä nyt sitten? Mäkin itse asiassa nyt on tullut tänne Kotkaan jo. Ja huomenna perjantaina olisi tarkoitus kaffinkaa vetää vähän kissiä. Kello 17 tuossa Kotkan torilla. Vapaa pääsy. Kannattaa tulla tsekkailemaan. Lauantaina pitäisi lähteä Turkuun. Siellä on downpaita laituri. Mä vedän pari settiä siinä gastropub löytössä. Sitten siitä Humppilaan vähän mökkelemään ja ensi keskiviikkona taas sitten rockiristeily Royal Lines kello 19.30 kauppatorin laiturilta. Sinne kannattaa tulla messiin, se oli hauskaa. Mutta tässä kohtaa toivotan kaikille oikein mukavaa viikkoa. Nähdään!